Okei, kaikki menee eri suuntiin vähintäänkin. Oh my god. Se on ainoa tapa, miten voittaa. Okay. Lettu. Mene taas vasemmalla. Kukaan ei osu kaasuun. Niin mitä? Mitä sanoit? Ei jumaa vittuun lauta, tuu revaan Juha, täällä on medkitti mun vieressä. Mä oon Spafnilla. Mä oon ihan eri paikassa kyllä, mutta... Kaipa minä nyt käännyn takaisin sinne. Kukaan ei osu kaasuun ja ei siinä mennytkään sit kaupoa. Siis samalla sekunnilla varmaan tossa on toi medali. Siis se vaan tuli siihen se kaasu. No siltä näyttää. Mikäs tää on? Hall VP, mä oon just vastakkaisessa suunnassa. Täällä on halvei A täällä puolella. Joo, mulla on siihen avain. Ehkä sentin päässä oli osumassa kaasu. Juha nukkuma. Juha. Ei! Nyt jos sä jäät sille sen jälkeen kun sä näit et se on tulossa, niin voi perkele. Emme jää. Älä tuosta tänne. Juha, kuin lähellä? Hää? Kuin lähellä toi on mun? No se just heitti semmosen paistinpannun, niin se on vähän kauempana nyt ainakin. Ai se on tuolla. Missä on Hallway A? Johdata minut sinne. Se halvei A oli tossa äsken. No voi jumala. Täällä on halvei A, kai sä seuraat mua. Seuraa. Ei kun Hallway A on täällä. Ja miksi se on minun perässäni? Come on, hei. Miten me saadaan maailmanennätys, jos me ei päästä enää läpi? Miksi se on koko ajan minun perässä? Minä en edes sitä löytänyt, vaan joku muu oli löytänyt sen. Varokaa, se on tulossa. Ei! Just parhaaseen aikaan revasit juuri väärän henkilö. Ai että. Mihin mä ois menossa? Mennään Hallway Ahan. Mene sinä ensin. Sinä senkin räppäri. Valo pois, se on tossa. Se on tuolla Aalla. Menikö se mukaan taas sinne? Meni. Joo, siltä näyttää, että se Paikka. menee. Et saa. Ahaa, mä menenkin Aalle. Nyt kun sä harhautut. Menkää Aalle äkkiä. Te johatitte sen pois. Kiitos, te johatitte sen pois. Mä menin ihan tänne Aan päätyy. Joo, mä näen siltä. Mie on viemässä sitä mun perässä, niin menkää vaan Aalle, että... Moi. Moi. Ei oo totta. Voi. Ei hätää. Mulla on medari ja mä tiedän missä on toinen. Yes. Ei oo täällä vaan, se on tuolla suunnassa. Se ei tiedä, että mä oon täällä nyt. Tossa olisi medari, mutta... Kaasua.
Let's go. Hienoa. Hei! Hei! Kiva. Mä käännän tällaista valvea. Tekeekö tää mitään? Se poistaa ne Joo, vitun se sulkee kaasut kaikki ne kaasut. Mietin. tältä alueelta. Nyt se ainakin tietää missä mä oon. Nyt mennään sinne Libraryyn. Missä on? Erittäin hyvä kysymys. Se on Se on siellä. tulossa. Varokaa, kuka ikinä täällä onkaan. Elias, mä asun takana. Eiku, kuka sinä olla? Minä olen Elias. Aivan, hei. Luulisin, että ne on niinku vähän näkyvillä paikoilla, vähän niinku. No ei ne missään hyllyissä. Niin. Sitä mietin. Vähän mietin, vai että. Onks täällä kirjoja? Hyvä kysymys. Mitä? Päästetään äsken 6 minuutissa, nyt meillä on puolet kirjaa. Mä piileskelemassa. Miksi se pyörii täällä? Ei oo siellä. Missä voi olla avaimia lisää? Oikeesti. Eikö se oo halvei B:täkään vielä? Ei oo Mitä on revaattikko? Onko Juhalla yhtäkään kirjaa? Sähköposissa. Noniin. Mun pitää löytää halvei B-avain. Ihan sama kuin pitkä runi tästä tulee. Niin submitataan vaan sit. Joo. Kui sä kuolet Juha vittu koko ajan? En mä tiedä, mä huomasin vasta, että mut on revaattu ja sitten. No kun ongelma sen, se pyörii koko ajan täällä missä me ollaan, me ei voida sille mitään. Niin. Se vaan ilmestyi siihen, missä mä niinku mietin, että mähän kävelen tosta, mut sit se Tää ilmestyi Reesta siihen, alkaa mä muistaa junksin sitä. pakoon, mut. Jos katsotte mun uuden videon, niin tää hyvin paljon muistaa Joy of Creation Halloweenin pelaamista. Springtrap on jatkuvasti siellä missä minä olen, ei jätä mua rauhaa, ja sit kun se näkee, niin se on siinä. Ai että. Mä en ymmärrä, miksi se pyörii täällä just missä me ollaan. Kiva. Oo. Ja. Kohta voi mennä saunaan. Otetaanko Forttia tän jälkeen? Juu. Miksi sä oot taas täällä missä minä olen? Come on. Mene ohi. Kiitos. Ja nyt et tee mitään U-käännöksiä. Me on kellarissa kuolleena aivan jumissa. Onks täällä, ei vaan kirjastossa, siis onks täällä muita ovia kuin tää yksi? Vanha kunnon juttu. Eipä vissi. Ai, Tuun pelastaa sut kohta. Let's go, let's go! nois. Miksi mä kuulen sen lunchileidit taas mun lähellä? Come on hei, ihan oikeesti. No mä Bell. Joo.
Varo! Tiedättekö, että kun tuolla on noita kelloja jossakin käytävillä, Joo. niin ne on oikeasti ajassa, että tuo tikitys kuuluu niinku oikeitten sekuntien mukaan. Niin muuten onkin. Jep. Jätit nää avaimet nyt tuohon. Ei juma. Mä teen tämmöisen palveluksen nyt heti ekana meille. Venaa hetki, että et kuole nyt. Joo, se on varmaan niitä valvoja. Kiitos. Jees. Yes. Hyvä, toi on niin hyvä muuten. Mene vaan sä playgroundille, mä tutkin loppuun tän. Okei. Okay. Toivottavasti se ei tuu mua vastaan. Koska se ei olisi mitään kovin mukavaa. Hienoa. Playground on vastakkaissuunnassa, joten mun pitäisi päästä tonne jotenkin ilman, että mä kuolen. Yksi kirja, se on varmaan playgroundilla. Se on niin Playgroundilla. Mä voin tulla pidättelemään lounasta. Blood is going to eat the lounas. Medari. Kiitos. Ja tossa on viimeinen kirja. Päivää lounastati, seuraa minua mieluummin. Ai että. Nyt juoksee äkkiä sinne Joo. Spafnille. Mene Spafnille! Mene äkkiä! Mulla on medari, ei hätää. Niin, eikö sä voi vaan ryömiä sinne spawnille ja sitten käyttää se siellä? Wait for Ryömi sinne. friend, sä et oo tosissas! Kenellä on medari? Kenellä Mullakin. on medali. medari? Mulla. No käytä se. Ok. Me ei muuten päästä tänne. Mä oon kirjastossa jumissa, täällä on ovi kiinni. Okei, että... Onks täällä useampi ovi? Sun kirjastoseikkailut. Niin, mutta miten... Tarviiks useamman kuin yhden mukaan sinne? Ei. No, menkää sitten. Ei, se on siellä. Voi vittu, se Joo. on täällä. Et ois vielä käyttänyt sitä, oisit säästänyt siihen, että sä oot siellä. Se on ihan mun naaman edessä, se ei nähnyt mua. Mä juoksen. Mä vittu juoksen. Tule. Mä oon täällä, miksi? Yes! Yes. On Yes. record! Oh my god! Oh my god! World record. Crazy. Se on Let's siinä. go! World record, baby. Yeah! Just for now. Nyt mä lopetan rekordaamisen ja mä vittu Sama. meen